No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen, ja joo, nyt on muuten mielenkiintoista settiä luvassa, niin Fishing Planet pelillä, ja nyt lähdetään muuten onkimaan semmosia kaloja, että et ole ennen nähnyt ees. Eli nyt pitääkää kiinni tiukasti, no tosi isoja, jos vaan tämä homma toimii, niin on tosi isoja, puhutaan niinku yli 20 kilon kaloista helposti, jos vaan syvätuuri käy. Elikkä nyt ollaan täällä Kaliforniassa, peli on varmaan monille tuttu, ja hei, mikäs täällä on? Kumivene. 7 päivää premiikkaa. Katsotaanpa. Mä haluan nähdä paljon maksaa näitä tarjouksia. 30, joo, ei kiitos. Okei. Elikkä se, miten tämä nyt hommat on? Mä olen niinku uusi vapaa nyt. Ketkä nyt on riimejä kattonut, niin uusi vapaa on ja uusi kelaa. Mutta niinku, miten mä saan ton vapaa telineen täältä käyttöön? Sitä mä tässä mietin. Mä oon niinku tuommoinen vapaatelinen itselläni. En oo vasta varma, että miten se otetaan käyttöön. Jos mä nyt tänne heitä ekana, mitä käy. Minne asti se lenti? Tämä on niinku tosi raskas vapaa. Ihan samperi raskas ja lentää pitkälle. Ja clip the line. Tää tarkoittaa. Niinku, miten mä saan sen telineen tähän? Se kautta joku näppäi. Ysistä on standit. Okei. Okay. Pitää karkata pois tämä setti täältä. Eli ostin tähän peliin tämmösen raskaan setin, joka maksoi 5 euroa. Tähän tuli niinku tämä vapaa ja kelaa. Jolla saa kaikki pelin kalat yli vejettyä ylös. Ihan saakeli helposti on tuo kilistin kello tuossa ja tuli siimaa varmaan kilometri, tosi paksua. Rikee sun muita kaikkea mukana. Joo. Mä oon vähän tyhmän näköinen. Niinku mulla on tommosia eippisiä 4 vavan juttuja, mulla on tommonen 2 vavan tommonen juttu. Joo, ruvetaanpa sitten onkimaan. Ja nyt ei sano yhtään, että mikä on kala mitä haetaan, saatte itse sen päätellä. Otetaan rodi tuohon nui. Okei, se näyttää hyvälle. Onko tää toisen samalla vapaa kuin mulla? On yksi ainakin samaa. No, mä tässä vähän niinku vakoilen muitakin, mitä nämä tekee täällä. Niin mä tässä on sitten niinku info tulevia jaksoja varten. Nyt on niinku syönti aika 5 on kello. En ole varma se, joka tuo minun kalaa sitten tähän aikaan. Sitten voitaisiin ottaa joku toinen virveli tähän sillä aikaa käyttöön melkeinpä. Pieni hetki, pieni hetki. Vaikka niinku... Vaikka tämä nelonen. Nelos vapaa. Ja nyt jos joku tää peli haluaa kokeilla, mä oon ilmanen peli siis, ketkä nyt ei tiedä ja... Suosittelen alussa ostamaan jonkun vapaasetin. Eli uhrata 5 euroa tähän peliin, koska... Alussa se peli on ihan mahoton ja tosi hidasta grindia, niin ostakaa keskiraskas 5 euroa vapaa setti. Elikkä tätä ostako. Semmonen joku, semmonen kevyt käyttö keskiraskas, millä saa niinku haukia just ja passa ja kaikkelta ylös. Niin sitten pääsette pelissä eteen, pääsette kalat nopeasti ylös ja pääsette niinku paremmille järville nopeasti. Eikö meikä nyt kalaa syö tuossa syötissä? Onko nyt mulla tuo edes tuo niinku kulkunen kala se tuo oikein? Mä nyt ihan niinku tässä varma onko. Mä nyt testaan tää ekaa kerrettaa. Okei, safety 1. Nyt on mun kala kiinni täällä muuten. Kala on kahtokkia, täällä on iso kala, niin sit on se kala mitä mä lähden hakemaan. Ja vapaa kyllä kestää, tämä ei hyödy tämä vapaa mihinkään. Ihan samperi iso kalaa. Ja oikeesti, tämä on tosi raskas vapaa. Normaaliin vehkellä olisiko siimat mennyt heti poikki. Niin kuin tällä saa niinku 50 kilon kalankin ylös tällä vavalla. Ainakin näin mä uskoisin. Ei kohta nähdään mikä on kalaa. Ei tää nyt kovin iso oo. Ei oo semmonen niinku... Tää pitää jakemaan, mutta on tämä silti kovin iso kalaa. Tänne pusikko jäi se kala. Miksi se tuolla on? Onko tuossa oikein mitä mä olin hakee? Mä ei taisi olla. Ei, se oli väärä kala.
Se oli karppi silti. 1600. 11,5 kiloinen. Se oli väärä kala, mutta ei haittaa. Toki kelpaa kyllä. Ehdottomasti. Koska niinku se pelissä on niinku... Se raha on niinku pelissä vaikeeta saada. Ainakin tällä hetkellä mulla, kun... Ei oo vaan rahaa. Reissu järvelle maksaa ja yli 10 tonnia pitäis saada kalastettua siinä ajassa hirmun määrä kaloja. Niin sitä ei oo niinku kovin niinku... Tämä on semmonen grindouts-peli, jos ette tienny sitä. Eli ette käytä sitä satoja euroja tähän ja osta kolikoita ja muuta sitä kullaks. Tai niinku rahaks. Okei. Niin ensimmäinen kala on saatu ylös. Hyvä fiilis heti. Eli niinku safety ykkönen, niin ottaa tuon vaan sitten kätöissä, joo. Elikkä kyllä tällä niinku heittojutulla kyllä yhtään syö kalaa. Mutta pitikö tällä oletakaan saavani kaloja. Toivon mukaan ei tulekaan mikään iso kala tähän. Sitten tuo muuten tuo toinen vapa lähtee viemään ja mä oon kuseessa. On muuten siisti tuo vapaakki. Ja ei oikeesti 5 euroa ei oo kallis. Tämä ei oo mikään mainos, mutta... Ja nyt tää peliä pelän tietää, että 5 euroa ei oo hirmu kallis tuommoista virvelistä. Jolloin voi vettää kaikki pelikalat melkein ylös. Tämä on niinku tämmönen niinku outo onkin... ...systeemi tosi isolle kaloille. Siinä on niinku 200 gramman... Onko mä 200 gramman tuolla painokki, tuossa on lyijypaino. Ja se heittää sitä. Nyt lähti. Joku kiinni. Se on jarru päälle, se ajattaa mitäs mä vähän myöhässä. Eikä katkennu. Ei katkennu mikään eikä irronnu. No niin, seuraava ylös. Kyllä muuten meikä rakastaa tätä virveliä. Mä tykkään niinku semmoista, jotka on niinku oikeesti hyviä. Tämmönen jo 5 kiloa, oho. No, tuli taas väärä kalaa. Voi olla, että mulla on se väärä niinku kello aika tälle nyt kalastukselle. Sille tietylle kalalajille. Tuolla muuten hyppäs tuolla kaukana. Eikö tuolla naisilla on kiinni muuten kalaa, mitä mä nyt lähdin hakemaan itse asiassa. Mutta niinku nyt tällä kaikki mitä muut pelaat on, niille voi laittaa kellonajaksi vaikka yön, jos ne haluaa. Nyt mulla on aamu, niin se voi vähän kyllä... Vähän mä ajattelin, on tonnekin kalaa kiinni tällä naisella. Voi kautta, se on vähän kädet täynnä. Isti näköistä. Se on niinku kolmessa, kun sillä on kalaa kiinni. Joo, sillä on kolme kalaa kiinni yhtä aikaa. En niinku tiedä, miten tässä pitää sitten pelata tällä tavalla, kun tuossa kuitenkin jarru huuttaa tuolla. Että pitääkö se niinku välillä niinku laskea toinen vapaa ja kelata lähemmäksi, että ne katki. Nyt on neljä kallaa siellä kiinni yhteensä. Joo. Aika siisti. Että niinku nainen vettä tällä... Joka vavassa on kalaa. Nyt mulla ei vaan mahdollista saada neljää vappaa. Tää on, mutta... Ei oo meistä saa tuota... Telinettä. Siihen tarvii ottaa 50 levelliseen. Tili, jota mulla ei vielä ole lähellekään. Enää ne kyllä osaa kalastaa hyvin. Mä katellen tuolla. Tämä on niinku yksi pelin parasta rahaa tienauskeinoista. Neljä vappaa tuolla ja... Tulee muuten ihan saakelisti rahaa. Ihan niinku puhutaan sadoista tonneista. Mutta mulla ei tule kalaa. Mikään täällä tuo... Ehkä mä voisin päästä tuon niinku paikan tälle. No setupille. Jotta se muutenkin näyttää, mikä tämä setup tässä on, eli... Vapaa 7, tällä tavalla 7 vappais oo kyllä, mutta joo. Niin tässä on niinku katkarappu, mikä tämä on. Larva. Aika mikä tuo nimeltään se on. Larva joo, kyllä mä tiesin. Sitä on iso koukku. 4-0, ei olisi kovin iso. Sitä on tämä... Leaderi tässä 0,5 kestää 20 kiloa. Sitten on tämä sinkkeri, eli paino, 200 grammaa, ihan jäätävän painava. Siinä on 18,7. Tässä on sitten näette nämä speiksit tavallaan. On ihan eeppinen kela ja sitten tuo vapaa. Tuo jatketaan nyt, että saan takaloja.
Olisikohan tuo liian lähellä? En tiedä. Nyt tässä on päätty 10 minuuttia kaksi kalleja, joka on ihan hyvä määrä. Tässä näette ammattipelaaja, joka osaa pelata oikeasti peliä oikein. Olisiko mulla? Tuo niinku kalastaa neljällä vavalla tosi tehokkaasti. Mutta tuolla niinku on käytetty rahaakin tähän peliin. Niinku tietääkseni kaikki sinulta vavat maksaa 5 euroa kappale. Ellei niitä osta kaupasta, mutta sinunkin ne maksaa kultaa. Eli niinku tämä niinku on käyttänyt peliä aika paljon rahaa myös. Tähän se tuppiin. Ja tässä pelissä niinku rahaa voi tehdä sillä tavalla, että joko ostaa kultaa, muuttaa ne rahaksi, joka on aika huono taktiikka, tai sitten ostaa tämmösiä kultavapaa, joko minä ostin kultavavaan, jolla sitten kalastaa hyvin tehokkaasti. Ja jaa, niin se on vasta siima löysellä ja ei tapahdu mitään. Niin sanotaan, ei mulla kyllä tää kalaa syyvä hirveän hyvin. Laitetaan tälleen tiukemmalle tuo. Ja silti se jää tulee löysälle, okei. Mä voisin tavallaan ostaa toisen kiva vaan niinku. Tätkin ei välttämättä tähän rahaa hirveesti heittää. No otetaan sitten virveli käyttöön tuo, se heitellä jotain muuta. Kyllä se kohta nappaa siihen. Ja nyt tästä tulee niinku videosarja tästä pelistä. Semmonen, että niinku ison kalan jäljillä, tai sen tapaan, että jahataan tosi isoja kaloja. Ihan niinku tosi isoja kaloja jahataan oikeesti. Joka jaksossa ei mitään pieniä, vaan hakeli kunnon kaloja, semmosia niinku mitkä niinku mä jäi pohjaan nyt mä. Niinku semmosia, mitkä oikeesti tappelee vastaan. Ja nyt tässä pelissä ei siis ole nyt ääniä. Tää äänet on paljon, mutta ne ei kuulu, täällä ei kuulu mitään ääniä. Tai niinku ei musiikkiakaan saattaa, niin se on vaan harmi. Kenen pitää yksi juttu vielä kahtoa täältä. Mä mietin, mistä niinku sä laitat tuon merkin tänne? En tiedä, niinku semmosia niinku merkkiä, pojuja on. Jolla mä voin kalapaikat merkitä. Niin sitten muistaa. Eikö nyt nappaa, että on kyllä hyvä syönti. Ja mä nyt kahtoo täältä ihan niinku. Okei. Okay. 10-100 kiloa voi painaa. Mä oon kyllä vähän väärä syötti tälle mun kalalle. Ei nyt väärä syötti, mutta suosittaa vähän eri syöttiä, vaihtaa syötti tälle. Tuo niinku larva ei ole tuo niinku suosikki. Nyt jos näette mitä kallaa mä tällä hakemassa, niin sitten taas turkioni ja mikään sampi onkaan. Yksi peli isommista kaloista, niin sitä nyt jatkaa tässä, jahattaa hullun lailla, mutta ei vielä syöny. Mikä se oli, se oli kyllä larkekutpeitti, joo. Ja se yksi niinku, mitä kysellään jatkuvasti, niin miten saa se. Miten saa niinku, oot ostanut kaupasta tavaraa, miten ne saa tänne, niin ne pitää mennä sinne peliin menuun, lähteä järveltä pois. Niin sitten tota valikosta päästä sinne kotivalikkoon, josta voitte niinku sitten niinku ottaa nuo, tai laittaa noita vapoja ja tarvikkeita tuonne. Tee reppuun ne sitten klaressua varten, no nyt on parempi. Tehdään tässä nyt tää epätoivisesti tää virveliä. Ei varmaan tartu tästä mitään tähän uistimeen. Ennäkään pitäis kyllä tarttua kovin helposti. Mä tämmöstä hakuammuntaa tällä vaan. Ottaa tekemistä tässä välissä, kun otellaan. Hallinti sitten pitkäksi. No nytte. Jaa, paljon porukka kalassa, mutta
Oli aijalla sama juttu kuin mulla. Tuossa yksi sama vapaa kuin minulla, sitten on tommonen sama kelaa kaissakin ja vapaa melkein. Joo. Tässä on minusta paras karppipaikka tässä näin. Näköjään tätäkin sitä karppeista tulee jostain syystä, vaikka en halua saa sitä. Mutta haluan sen sammen saada tähän jaksoon yhden ees. Sitten kun se kehittyy, niin sitten saadaan niinku enemmän tätä kaloja. Ei tule mitään, jaahas. Täällä olisi tyhjää. Voisi heittää tuolle, jos tuolta olisi kalaa. Olipa kyllä löysä heitto, jes. Eläjä pohja, hyvää. Ihan niinku syötti on niinku koskematon kooja. Mä veikkaan, että mulla on niinku väärä tässä niinku tuo aikapäivästä tulee mun tietylle kalalle. Nehän syö eri aikaan. Just tommonen hirmu betoni, niin se ei välttämättä syö samaa kuin muut täällä. Vaan siltä vaikuttais. Jutulla voisi saada kikkalaan tällä nyt virvelillä. On kylläkään matala, mutta joo. Jää pohjaa. Näin. Irtohan nyt sieltä. Eikä tuli siimaa katkaista. Kyllä se tulee, kun se on joku rouska siellä mukana. Eikö ei oo, mutta joo. Se vaan näytti siltä. Okei. Täällä ei oo mitään. Pitäisikö laittaa ylös tämän ja vaihtaa tota taktiikkaa, eli laittaa vähän eri kohtaa. Onkin niinku tuohon noin. Mikä tuo klippi? Onko se niinku, se joku niinku... Ei sitä niinku vedä se kala yhtään sitten pois. En tii. Tässä rupee kohta jakso aika päättymä, eli... En tässä nahota hirmu pitkään enää, niin tossa vaan saa se kalaa. Täällä on niinku äijällä 4 vappaa taas. On ne kyllä niinku... Ihme jätkiä. Tullaan kalaa kiinni. Ja sitten mielessä pelissä on jännä myös se, että kun mä ennen pelasin, niin... Mutta otan ilmaisesti tietenkin, että itse meitä on mitä mä en ennen sain. Niin nykyään osaan sitä isompi levuus, kuin mitä minä oon. Ja mulla on sitten tuolla invassa kiinni. Jännä sille, että... Tai hyvä, että ne otettu mulle sitten tuonne ilma, kun mä oon kuitenkin hankkinut aikoinaan ne. Ei se vaan nyt nappaa se meidän Sturgeoni. Suurin mitä on saatu niin on 800 kiloa. Hyi saakeli. Nyt tässä ei tule mitään, että milloin se syö se kalaa. Mä et veikkaan, että se syö illalla. Nyt tässä voi varaa niin kun skipata aikaa iltaa, koska... Muuten mulla sitten lähtee maksuja taas pois. Muuta päivämaksuja. Loputa joku kiinni täällä. Selvästi kun lähti, mä huomasin, että siima lähti vetää. Mä nyt on niinku... Varmaan karppi taas. Vähän vaikuttaa siltä tämä. Joo. Hei. On tuo... Eiku ei, tuo on Sturgeon. Kato ensimmäinen, saatiin se sampi täältä. Perhana, hes. Pieni on, mutta kyllä. Parikymmentä kiloa. 3 tonnia rahaa tästä. Niin tämän takia mä tulin täällä. Tämä on mun ennätyskala ikinä, mitä mä oon saanut niinku koltaan. Aikaisemmin oli 18,6 kiloinen kaara. Mutta nyt tämä on 20 kiloa, tämä on pieni vielä. Ja 3 tonnia rahaa. Tämä on niinku mun päivämaksu, täällä 2 tonnia niinku päivä. Päiväkohtainen maksu, 3 tonnia. Reissu maksaa 10 tonnin tänne tulla, mutta tällä voi olla vaikka 2 vuotta. Ei tuo tavallaan kuittaisi meidän päivämaksuun ja jäätiin vielä plussalle. Joo, miten sitä voi pitkälle heittää tällä visetuupilla? Ihan jäätävän pitkälle.
Mä voisin yrittää yhtä saada tästä. Nyt kun tuossa näitte, 200 kiloa, tämä vapaa ja kelaa. Minä vähän kelasin sen pois, ei potkinut yhtään se kala tuolla. Se vaan tuli ylös. Nyt te vaan toivottavasti saatais niinku tuo uniikki tuommoinen. Paljonkohan se painaa? Olisiko 50 kiloa, se saattaa vähän potkia. Ihan saakeli siisti kala tuo. Niinku rahan kippuille. Sitten pitäisi oikeasti ostaa toinen vapaa kyllä. Ja oikeasti vettä kahdella se tuupilla. Koska niinku yhdellä ei oikeastaan rahaa, se, että mä tarvii rahaa tosi paljon, että mä pääsen eteenpäin ja mä saan niinku hengähtää. Ja sitten kun mulla on rahaa, niin mä voin niinku kierrellä eri järviä ja ihan läpäällä vaikka lasta vaikka ahvenia, jos siltä tuntuu, tai vaikka onkia mato-ongella. Niitä paljon olisi niinku järkevi ostaa toinen vapaa tuohon. Se olisi sitten toisen 5 euroa, 499. Mutta eikö se tulisi tuplaa vaan vielä kaloja? Nyt kun sä kalastaa tuommoisia tunnin pari, niin sulla on niinku invat aina rahaa. Nyt mä tässä toinen huolipuolista tuomaan tuo niinku tuo. Rysä on tuolla 150 kiloa. Nyt en tätä muista pitää, kun mun lähtee järveltä pois, jos mä oon sanonut tuon määrän täältä, vai vaikka mä vaihtaa vaan päivää. Että se sitten nollaantuu, sitä mä en muista. No, se selvii kohta aikanaan tossa. Kyllä nyt Virveli on ihan turha ollut tässä. Ei mitään niinku nykyään ei se ole tullut tälle. Mutta niinku tästä kohtaa ei tulekaan näitä virvelikaloja hirveesti. No ellemmin tuolla keskemmälle. Eli kun nappaisi yksi kalaa. Niinku semmonen kunnon eippi, niin 40 kiloa. Ja miksi mä nyt oon täällä, niin ihan pelkästään rahan takia. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin jo. Okei. Laitetaan nyt niin kuin tämä video pakettiin nyt tällä hetkellä. Eli palataan sitten ensi kerralla. Varmaan ollaan ensi jakso myös tässä samassa kohdassa vielä. Ja varmaan sitten mulla on tässä toinen vapaa jo. Ei välttämättä vielä silloin, mutta tulevaisuudessa on pari vappaa, tästä on kolme ja sitten on neljä. Tavoite on saada niinku se iso teline, mikä tuolla on, mihin saa neljä vappaa ja vähän tämmöisiä samanlaisia niinku se tuppeja tässä. Se olisi parikymmentä euroa maksas. Tässä nyt niinku silleen paha on, kun miettii. Moni peli maksaa 50 tai 60 euroa uutena. Vielä yksi heitto. Noin, tuolta otetaan joku iso kala tähän virveliin. Eipä tää tarttua kyllä. Joo. Eli kiitoksia kaikille. Palataan ensi kerralla, eli ollaan tällä samassa paikassa. Harrastetaan samaa juttua. Vielä yhteen jaksoon. Sitten voidaan jopa vaihtaa niinku paikkaa, missä lähdetään tekemättä eri kaloja, isompia. Mutta joo, kiitoksia ja näkemiin.